No niin, Kem Kiho on taas toimistolla. Ja nyt on tuolla edellisen jakson kommenteissa kehittynyt pieni teema, pieni teema. Muutama kommentti oli tullut, että puolustukseen pitäisi saada vähän niin sanottua hyökkäystaitoa, eli että meillä olisi vähän turhan puolustusorientoitunut puolustus niin hullulta, kun se kuulostaakin. Eli vähän pitäisi saada sellaista hyökkäävää puolustajaa jonnekin. Ja muun muassa Eric Johnsonin tilalle ehdotettiin jotain eliittipuolustajaa, valmiiksi eliittipuolustajaa. Ja en nyt olisi ehkä kuitenkaan ihan vielä valmis Johnsonista luopumaan. Siinä on kuitenkin sellainen pakki, että se pystyy kyllä nollaamaan varmasti vastustajan ykköstähdet. Mutta sitten toinen, mikä nyt ihan viimeisenä tuli ehdotus, niin Travis Hammonickin vaihto, koska Hammonickhän on ihan hyvä, oikeastaan loistava, puolustava puolustaja, mutta että Hammonick ottaa jäähyjä liikaa. Ja onhan se nyt kuitenkin kakkoskentän pakille, niin 104 minuuttia onhan se nyt aivan älytön summa jäähyjä. Ja kun se ei ole edes ainoa kerta, vaan toisessa kaudella 103 jäähyminuuttia. Ja tuossa välikaudellakin 77 jäähyminuuttia, se on aika... No 77 nyt ei enää silleen ole paha, puhutaan kuitenkin puolustajasta, niin varmasti niitä jäähyjä joutuu ottamaan tietyllä tapaa. Mutta aika surullinen määrä on, kun puhutaan kuitenkin, että pitäisi olla aika... Tai meikäläinen ainakin tykkää, että on kurinalainen joukkue. Ja kukapa ei tykkää, sehän sitä kukaan tyhmiä jäähyjä halua joukkueen ottavan. Niin Ihan hyvä poiminta oli tämä Travis Hammonickin jäähymäärä, koska tämä nyt jotenkin antaa meikäläisellekin pientä pontta vaihtaa Hammonick, vaikka on kehittyvä pelaaja ja varmasti kurinalaisuuttakin iän myötä tulee. Ei toi nyt mikään paha ole 75 kurinalaisuus, mutta ihan hyvä poiminta. Oli itse asiassa pieni yllätys, että tämä kommentti oli jopa englanninkielinen ja... Tiedän ainakin yhden joka käsittääkseni aika lailla aktiivisesti ainakin GM:ää seuraa, joka monesti laittaa viestiä englannin kielellä. Niin. Onko tosiaan näin, että kansainvälistä yleisöä löytyy international crowd paikalla? Sehän on ihan mielenkiintoista, jos tätä Suomen ulkopuolellakin joku kattoo, tai onko sitten Suomen sisäpuolella asuvia ulkomaalaisia, kin tietää, mutta welcome everybody, sanotaan näin. Enempää en rupee englannin kieltä raiskaamaan, se ei meikäläisen suuhun oikee taivu. Ymmärrän kyllä toki hyvinkin englannin kieltä, ei mitään ongelmaa, mutta sitten kun pitäisi mongertaa jotain vastausta, niin kyllä sitä vaan kieli solmuun menee. Mutta se siitä, ei puhuta enempää GM:n kielitaidon puutteesta, vaan lähettää Travis Hammonickille katsoa uutta osoitetta. Siitä pointsit, no en nyt viitti alkaa tuossa kaivamaan, mikä oli kommentoijan nimimerkki, mutta jokainen voi käydä sen sieltä katsomassa, jos se nyt hirveästi kiinnostaa. Puolustaja. No, totta kai se hyppää tonne. Puolustaja, pelaajan rooli. Aitetaan top nelonen, täytyy kuitenkin olla top nelosta. Vähän kokenutta kaartia kuitenkin. Haetaan saman ikästä, 23-27. Ja potentiaalia vähän niin kuin ylemmäs, tavallinen potentiaali nyt vähintään. Ja sitten... No en nyt rupea noita tähtiä laittaa. No miksei? Miks ei toisaalta? Puolustus pitää olla kyllä vähintään 4,5 tähteä. Fyysisyydellä ei silleen nyt
ihan välitöntä kiekon käsittely pitää olla hyvä. Kokeillaan nyt, lähdetään hakemaan yläpäästä. Eli 4-5,5 tulee muuten aika kovat kategoriat. No, katsotaan mitä se antaa. Itse asiassa Oliver Ekman... Lähtipä se lause, hyvin tulee ulos suusta. Siis Oliver Ekman Larssoniahan, tämä sama kaveri, joka Travis Hammonikin vaihtoa ehdotti, niin että Ekman Larsson. Ja itse asiassa joskus aikaisemminkin Ekman Larssonin nimi on putkahtanut tuonne kommenttiosioon. Katsotaan, minkälainen seppä tässä löytyy. No, hyökkäyssuuntaahan toi on erittäin hyvä ja puolustuskategoriakaan ei mikään huono ole. Katsotaan, miten lähellä voisi Ekman Larsson vaihto olla. Phoenix ei halua Ekman Larssonista luopua. Ja tuntien... No kyllä ne haluaa Hammonikin. No niin, kas vain. Vuosia jäljellä. Vähän ehkä kova sopimus, 5,5 miljoonaa, mutta ehkä sen kanssa nyt pystyy elämään. 3 vuotta jäljellä, Hammonikin 4 vuotta, 3,8 miljoonaa. No joo, ei nyt ehkä kiinnitetä siihen huomioon. Kokeillaan piruuttaan tälle, ei varmasti tuu menee läpi, koska Ekman Larssonilla näyttäisi olevan jo toi oletusvaihtoarvo tai toi default-vaihtoarvo pikkusen korkeampi kuin Hammonikilla. Toki vihreä Hammonikki, tai se, että Phoenix haluaa Hammonikin nostaa sitä, mutta tuskin ihan niin korkeaksi, koska ne ei halua toisaalta Ekman Larssonista luopua, niin se myöskin nostaa tota jo valmiiksi korkeampaa vaihtoarvoa, mutta kokeillaan nyt piruuttaa, iso tyhmä, joka pyytää. Ei riitä lainkaan, no se ei ole mikään yllätys. Olisiko meillä täällä joku muu semmonen, joka voitais nyt ihan puhtaasti dumpata, kellä olisi liian kova sopimus? Hemski voisi olla yksi semmonen, joka me voitais ehkä kuvitella dumppaavamme. Jos katsotaan, monesko hyökkäjä Hemski on. 3, 4, 5, 6... Se olisi 7. hyökkääjä joukkuessa, eli 3. kenttää, Nyqvist, Clutterbuck. Mitenkäs mä suunnittelisin vielä, koska mulla on tässä muistiinpano vihkossa se jossain tallessa. Siellähän se on Haula, Beverly. Hyvänen aika, eihän mulla ole Hemskiä alkuunkaan tuossa muistiinpanolistassa. Mitä on tapahtunut? Niin, Hemskiä mä taisin puhukin itse asiassa, no niin. Siitähän me saadaan vähän lisää vaihtoarvoa, eli saadaan dumpattua. Ja tuohon, jos löydetään joku perhana, miksei koetettaisi saada joku varausvuoro siihen ihan piruuttaan ykkösellä. Emme ole kovin kiinnostuneita. Katsotaanko me vähän tosta käännettyä sitä. Olisiko tää vielä joku, joka me voitais heittää. Katsotaas alhaalta ylöspäin. Pankevic. Okei. Talbot, Beverly, Stefan Elliott. No ei nyt ihan semmoista kuitenkaan ole. Eli ehkä toi ykkönen on sit vähän turhan kova. Mut kokeillaan 2. ja 3. siihen, niin voisi kuvitella, että on ihan hyvä vaihto. Hammonik, Oliver Ekman Larsson menisi niin kuin tavallaan päittäin, ja sitten Hemskistä, kokeneesta laiturista, niin 2 varausvuoroa. Niin. Jotenkin voisin ehkä nähdä, että tämä olisi semmoinen ihan reilu ja tasainen vaihto puoleen, jos toiseenkin. Tietysti se, mitä näillä varausvuoroilla saa, niin se vaikuttaa siihen lopulliseen arvoon. Se voi sitten heilahtaa reilustikin suuntaa tai toiseen. Tietysti meillä on ehkä vähemmän hävittävää kuin Phoenixillä. Syystä, että näistähän voi löytyä vaikka mitä Pavel Datsukkeja. Muistetaan, että Henrik Zetterbergkin taisi mennä. Varattiko Zetterbergkin, oliko peräti 6. kierros, kun Zetterbergi varattiin vai 5. kierros. Mutta siis Detroithan on
suorastaan niinkö kunnostautunut löytää noita hiomattomia timantteja. Datsukkikin taisi olla. Oliko Datsuk peräti viidenneltä kierrokselta ja Zetterberg jostain kuudennelta tai seitsemältä kierrokselta ja puhutaan nyt kuitenkin ihan eliittipelaajista NHL:ssä. No, ei niistäkään nyt sen enempää, se on toisen päivän asioita. Mutta minusta näyttää ihan tasaiselta vaihdolta, katsotaan meneekö läpi. Ei riitä lainkaan. Eli jotain täytyy vielä lyödä. Katsotaan, miten muuttaa neloskierros, se varaus, ei mitään. Jos otetaan sitten toi kolmonen pois, ei riitä lainkaan. No nyt jos lyödään se nelonen tosta, ei ole riittävä. No niin, se ei nyt ainakaan tyrmää sitä ihan totaalisesti. 6. Ei ole kiinnostuneita. Voi vitsi. No, jos ne nyt keksii sitten, oho, keksii noille käyttöä, katsotaan onko niillä minkäänlaista, laitetaan toisilla vähän parempi potentiaali. Ei ole lainkaan kiinnostuneita, no voi hitsi. Voi hitsin hitsi. Sitten täytyy hakea joku vähän korkeampi tuolta. Se olisi 2. Olisiko toi 3 parempi? Ei ole lainkaan kiinnostuneita. 2. Ei ole lainkaan kiinnostuneita. Voi hitsin hitsi. Sitten täytyy ottaa toi 2 vaihtaa 3. Ei vieläkään ole riittävä. Mitä ihmettä? 7, joko alkaa muuttua. Toinen 4. Kovin kaukana, voi vitsi. Kyllä se nyt on vaikeeta. No pitäisikö se nyt ihan sit käsitellä puhtaasti tota. Jätetään toi Pankevitsi, ei meillä oikeastaan silti mitään hyötyä, niin saa jäädä tohon ihan vaan vihreäksi houkuttimeksi. Eli tota Ekman Larsson, Hamonikki ja Hemski ja sit on vielä toi tossa. Ihan vaan sen takia, että miksi ei. Eli toisin sanoen, Ekman Larsson, Hamonic, Hemski, voisiko mennä jo läpi? Ei ole riittävä. Ei ole riittävä. Mitä ihmettä? Eikö ne nyt tosissaan halua luopua siitä? No, katsotaan ne muut vaihtoehdot, mitä siinä oli. Siinä oli muistaakseni joku vielä vähän semmoisella edullisemmalla. Del Chotto ja Dougie Hamilton. Dougie Hamilton. On ihan siinä alarajalla, mitä haettiin. Epäilen, että Boston haluu tuskin luopua Hamiltonista. Ei halua. Ja miksi toisaalta haluaiskaan? Lupaava pakki. Entä Del Chotto? Ei halua Nashville luopua Del Chottostakaan. Pitäisikö meidän vähän kuitenkin sitten ehkä pudottaa tota. Ketäs nää muut on? No Hedman Gardiner, nehän me. Meillä ei ole mitään toivoja, Gormihan meidän pelaaja jo onkin. Varmaan täytyy vähän pudottaa tosta tota. Jos pudotetaan tota Laukomista. Pidetään toi. No ei tarvi Laukomista, ehkä kiekon käsittelyä. Katsotaan miten se muuttaa. Ei millään tavalla. Entä jos muutetaan näin päin? John Carlson tuli lisää, mutta tuskinpä Washingtonkaan nyt haluaa John Carlsonista luopua. Tämä on aina vähän näitä tavallaan niin kuin primissa olevia pelaajia hankala. Hankala, kun tämä tietokone vaatii niin aivan älyttömästi ylimääräistä. Aivan järjettömästi ylimääräistä noista pelaajista. Mutta toisaalta ne nyt haluut on Hemskin, niin me voitais sillä saada se vielä vähän ehkä nostaa tota. Nyt voitais vähän niinku alkaa jo hieroa kauppaa. Pitäis katsoa kuitenkin toi John Carlsonin statsit. No hyväthän ne on. Hyväthän ne on. Syöttäminen, kiekon hallinta oikein hyvä. Hyvää luokkaa. Mut toisaalta kurialaisuus on 5 huonompi kuin Hamonikilla, että parantaako se nyt sitten yhtään.
aika paljon on Carlsonkin ottanut jäähyjä, niin ehkä nyt sitten ei maksa vaivaa kuitenkaan. Kuitenkaan. No. Katsotaan, tuleeko nyt ketään. Ei tule ketään lisää. No, kokeillaan tuota Hamiltonia. Katsotaan toki ensiksi Hamiltonin statsit. No, siinä on jo vähän sitä kurinalaisuuttakin. 15 jäähyminuuttia. Se alkaa olla jo semmoinen niin kuin hyvä määrä. Siihen kun lyödään Harmonic ja toivotaan, että ne haluu Hemskin, niin saada... Ei ne haluu. No ei mitään, tarjotaan Hemskiä kuitenkin. Katsotaan mitä ne on. Ei ole lainkaan riittävä. Ne haluu nyt noita varausvuoroja. Se on hyvä. Se on hyvä enne. Kokeillaan tuota kolmosta. Vielä kovin kaukana. Kakkonen. Vieläkö ne haluu sieltä, ne haluu kolmonen siihen, niin kyllä nyt varmaan jo pakko alkaa menee kohta läpi. Nyt annetaan jo niinku kättä ja jalkaa Dougie Hamiltonista. Lähes riittävä, eli ei oo enää paljosta kiinni. Seiska siihen, niin menee läpi. Ei. Kutonen menee läpi. Heitetään toi nelonen, ei sillä mitään tee. No niin, kauppa on nyt kirjoissa ja kansissa ja olettaisin, että toi on aika lailla tasainen vaihto tietokoneen mielestä, mutta kyllä niin kuin tämä vaihtojen vaikeustaso on vaikealla, niin kyllähän nämä tietokoneet, nehän kusettaa nyt aivan niin kuin puhtaasti. Aivan järjetöntä tuo kusettaminen. No, ei auta, se on nyt tehty. Sen kanssa on elettävä. Ja saatiin jopa vähän tilaa tuonne palkkakattoonkin. Ja jos nyt skipataan tässä kohtaa tonne syyskuuhun, niin katsotaan alustavat kokoonpanot. Tää nyt venähti taas vähän pitkäksi tää. No ei se nyt vielä pitkään ole, 17 minuuttia toistaiseksi vasta mennyt. Niin. Mutta että ei hirveästi. Hirveesti ei nyt kuitenkaan saatu tähän videoon tehtyä, mutta se on nyt noin vaihdot vähän tommosia, että kyllä ne aina välillä venyy. Mut niinhän se toisaalta pitää ollakin. Tylsähän se olisi, jos kaikki menisi heti läpi. Vähän saa neuvotella, mutta vähän näistä kyllä niinku säännönhallassa, että jos esimerkiksi pelaa FIFAa, niin tai ne, jotka pelaa FIFAa, niin kyllä varmasti niin kuin tietää, että siinä välillä niin kuin tuntee voittavansa jopa niissä pelaajasiirroissa. Siinä niin kuin oikeasti pääsee neuvottelemaan siitä pelaajavaihtohinnasta tai myyntihinnasta. Ja parhaimmassa tapauksessa pääsee jopa pelaajan kanssa neuvottelemaan sopimuksestakin. Niin. Tässä jotenkin tuntuu, että se on toi tietokone päättänyt vaan, eikä, että nyt viedään tuolta kaikki, mitä se niinku on vaan valmis antamaan. Että niinku, jotenkin tässä NHL:ssä tuntuu, että näin niinku, ei mistään ei tää tietokone jousta, ei millään tavalla. Yksi esimerkki on nämä vapaat pelaajat. No, tietysti hyvät vapaat pelaajat, niin onhan niillä varaa valita sitä joukkuetta, mutta se, että kyllä nyt vähän niinku voisi tulla niinku joukkueetkin vasta. Se, että kun miettii, että ottaako joku, puhutaan tossakin varmasti joku Brent Seabrook, niin sen tason pelaaja kuitenkin, että voisin kuvitella, että haluaisi vaikka mahdollisuuden voittaa Stanley Cupin, eikä vaan mennä pelaamaan vähän lätkää tommoseen niinku häntäpään joukkueeseen, missä on mitään mahdollisuutta pärjätä. Mutta että siellä maksetaan isot rahat, kun verrataan siihen, että menisi muutaman miljoonan pienemmällä palkalla. No ei nyt ehkä muutaman, mutta miljoonan kaksi pienemmällä palkalla menisi johonkin semmoiseen oikeasti hyvään joukkueeseen, jos olisi mahdollisuus taistella Stanley Cup-voitosta. Vähän niin kuin voisin kuvitella ja ehkä haluaisinkin, että ne vähän tulisi vastaan noissa. Että ne vähän huomioisi noi tietokoneen vapaat agentit sitä, että onko se sopimusta tarjoava joukkue, niin onko se niin sanotusti playoff contenderi vai
vai sitten rebuild-tiimi, eli uudelleen rakennuksessa oleva tiimi tai playoff-paikasta taisteleva, tai voisi olla vielä jopa vaikka mestarisuosikkikin sitten yksi kategoria lisää siihen, niin. Vähän semmoista joustavuutta. Nyt on pikkusen menty ehkä vähän turha yksinkertaiseksi tämä neuvottelupolitiikka tässä, mutta ei nyt valiteta sen enempää. Kykyjetsijä huutelee jo, että nyt tarvitsisi tekemistä ja mitähän me nyt ruvettaisiin kattelemaan. Pitäisikö meidän nyt kokeilla tämä kausi, jos nyt muistaa niin pitkälle sitten enää myöhemmässä vaiheessa, niin katsotaan piruuttaan joku semmoinen paikka. Skautataan koko vuosi yhtä paikkaa, katsotaan löytyykö niitä parempia pelaajia sieltä sen enempää. Ja varmaan Kanadasta kannattaa ottaa, koska siellä niitä pelaajia varmasti useampi on. Saadaan vähän laajempi otanta. No siinä olisi vähän noita ykköskierroksen varauksia Western Hockey Leagueasta. Eli Western Hockey Leagueasta niin puolustajia. No katsotaan varmaan koko VHL-liigaa, mutta pysytään yhdessä liigassa nyt koko kausi. Katsotaan, jos löydettäisiin sieltä oikeasti se semmoinen oikea helmi jostain jämäkierroksilta, niin saadaan sitten vähän niinku. No, en tiedä mitä saadaan, mutta kokeillaan nyt piruttaa. Eli VHL ja koko kausi. Mennään nyt alkuun puolustajia. Tosta noin. Koko kausi. Nyt se on tuossa muistiinpanovihkossa vielä oikein. Tuntee itsensä niin tärkeäksi, kun kirjoittelee muistiinpanoja. No joo. Tää on tätä. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mitenkäs se nyt oli? Grigorenko. Nostetaan Grigorenko nyt tonne. Pudotetaan ne sitten myöhemmin pois. Väri se oli siinä. Eli Landeskog, McDonald, McInnon ja Barchi olisi siinä. Sitten olisi Nyqvist, O'Reilly, Simmons, Dubinsky, Talbot, O'Reilly. Itse asiassa ei, kun O'Reilly kakkoseen, eihän se Beverly alkuunkaan ollut. Beverly, Clutterbuck, Talbot keskelle, Sobotka olisi siinä. Vaan eihän meidän Sobotkaa pitänyt alkuunkaan pitää joukkuessa, vaan se oli Grigorenko. Grigorenkohan meidän piti kokeilla, että miten lähtee homma toimimaan. Ja itse asiassa olihan siellä Erik Haulakin, mutta koska tossa nyt on, kukas siellä nyt on liikaa? Dubinskihan sen tsekottaa, eli toisin sanoen voidaan nyt joko Haulaa tai Grigorenkoa peluttaa vielä penkillä. Penki. Niin. Ai. AHL:ssä piti sanoa, eihän nyt penkillä ketään peluuteta. Pistetään toi Grigorenko. Nyt annetaan Grigorenkolle mahdollisuus. Haula saa pelata vielä yhden kauden AHL. Katsotaan, pompsahtaako se sieltä. Sieltä saisiko pienen boostin. McLaren, Talbot, Grigorenko olisi tossa, vai pitäisikö Grigorenko nostaa tonne kolmoseen ja Clutterbuck tohon? No, kokeillaan nyt alkukausi tolla. Ei sitä tiedä, minkälainen peliäijä sieltä tulee. Ja katsotaan toi Gormlin hyökkäys. No onhan se toi Gormlikin aika kova hyökkäys päähän. Gormley, Hamilton, Elliot, Ceesay, joo, se voisi olla ihan hyvä. Hyvä setti se. Tuohon heitetään O'Reilly. Nyqvist on siellä. Koitan olla nopea. O'Reilly, Beverly, Talbot, Dubinsky. Jep.
Beverly Talbot, jep. Noin saa nyt olla niille, jos silleen väliin. Picard LaBerbera, siinä on kans yksi kysymysmerkki tälle kaudelle, mutta tota, otetaan tämä nyt vähän niin kuin lataantumisen kautta, ihan niin kuin kännykän akkuukin, niin välillä täytyy vähän ladata, niin otetaan tämmöinen niin sanottu välivuosi tähän väliin, eli ei nyt aseteta mitään sen suurempia tavoitteita, vaan tota, nyt odotellaan Marchantia, odotellaan Grigorenkoa, odotellaan vähän vielä McInnonia, Landeskugia, Barchia, miksei Simonsia, Haulaa, ketä kaikki meillä nyt on. Mutta tota, ei mitään, tämmönen kokoonpano olisi nyt meikäläisen ehdotus. Jättäkää, jos teillä on parempia ideoita, niin jättäkää ihmeessä ehdotuksia, perusteluja, miksi. Niin tutkitaan sitten asiaa tarkemmin, mutta tota, ei mitään, näillä mennään nyt tällä kertaa.